Mä oon Mike. Mä oon tämmönen lähdeopiskelija. Entinen basisti. Semmonen jumalallinen kutsumus. No tota, en mä nyt tää niinku olettaa mitään. Jengi vetää mitä vetää, sit mä tuomitsen sadistisesti. Ja niin poispäin. Ei vaan iskä. Yllätykselliseltä. En mä tiedä niinku millä meritellä mä lähtisin kenenkään esityksiä tuomitsemaan, mutta ei siis ihan siistiä nähdä, mikä meillä on. Kauhan nyt jää niinku bosee just tota. No, pitää vetää silleen niinku hyvä buukilla. En mä siis niinku voi kiinnostaa semmoset epikset tai niinku onko se niinku teknisesti kauhean mielenkiintoista. Mä se on ihan siivaa. Siis ei oo ihan hyvä fiilikset. Mä en ikinä oo siis tuomarannut kenenkään juttuja, niin tota. Toivottavasti ei tuu tavaksi. Silleen tuomita ylipäätänsä niinku mitään.